Jos sitten aloitetaan vapun vietto. Nyt ei vitu tällainenkään ollenkaan tällainen volio, kun on vappu. Silloin saakin tällainen olla. Että ei vappun sellainen voi vituttaa. Toivottavasti ei saatana kuvahu yli. Kyllä aika rankasti alkaa vituttaa. Saatana. Minkälainen korkki? Tää vittua. En oo en nähnyt. Voi saatana. Tällainen vittu korkki. Jos mä oikein arvaan, niin kuvapuun yli. Vittu kun pelästyy saatana. Ai vittu. Saatana! Vittujen vittu. Maistetaan saatana helvetti. Kyllä tää vittu hyvää, mutta saatana taas vittu tuli syriin. Saatana.